Onko tää mitään kummempi? Ei mitään. Ei yhtään mitään. Missä? Koskaan. Mitään missään koskaan. Nuorille miehille. Häpeän tunne, syyllisyyden tunne, salakähmäisyys ja hyssyttely varjostavat yleisessä mielessä tätä aihepiiriä. Vittu. Silti myös vanhuksilla on seksuaaliset tarpeensa, jotka vaativat tyydytystä. Miten vanhukset, nimenomaan yksin jääneet, voivat hyödyntää seksuaalisuuttaan? Esimerkiksi hankkimalla uuden partnerin. Joko miehen tai naisen, molemmat ovat mahdollisia. Tai harjoittamalla itsetyydytystä. Vittu mitä pölinä. Psykologit puhuu pornoa naamat vakavana ja tekee vanhoista ihmisistä jotain älykääpiöitä. Samat vanhat tyypit, jotka ei tuo muija mukaan ymmärrä mitään seksistä, on tuottanut hänenkin sukupolvesi ilman mitään haikaroita. Ja silti kun tulos kattoo, voi miettiä, olisiko ehkäisyvalistus ollut aikanaan enemmänkin paikallaan. Ai vittu, kun mä pääsisin telkkariin, mä sanoisin, että kurkkuu vaan haaroihin mummut ja rehtei vetoi postimyyntiluettelo alusvaatemainoksista vaarit. Onania kunnia! Onania! Onania! Hei! Ei mitään pillutouhu olis! Kyllä mä tiedän mitä nuo oli! No mitä? Porttoi! Niit ne on kaikki! Mitään muita missään! Koskaan! Vittu tätä elämää!